minuuttia kolme. Kyllä. Ja Ralf Schumacher, David Coulthard tasan samaan aikaan ja ero pysyy sekunnissa ja sitten hajoaa myös toinen. Kyllä, toinen Jordan Ford jää tuonne. Tollahan samalla tavalla se pamahti Fisichella noita Brasiliassakin. Punaisen lipun jälkeen syttyy palamaan varikkoalueella. Joo, tarkkaan laskettu. Siinä tämä pölähdys tulee. Ja Fisichella vielä laskee ihan linjaa. Toivottavasti sinne nyt ei tullut öljyä. Meillä on muuta sanoa, että Rivazza on muutenkin vaikea paikka jarruttaa alamäki. Kyllä,